ja se on sitten tappanut ja jälleen mennä. Saunamaan Janika siis kakkospaikalle. Ulkoako kiertää? Eikä ulkoa kiertää, vaan sisään. On se Myllymäki tässä lähdössä. Eli Tuomas Myllymäki on kakkospaikalle. Nyt on tärkeää. Saunamaan Janika kuittas. Närppesmalle Mersulla hoitelee kärkeä. Saunamaa lähestyy pikkuhiljaa, mutta mäkin on edelleen. Ja nyt tulee siihen saunamaan jolle. Ja kuittaako tuosta? Ei. Kuitataan. Saunamaan on jotain sisään. Sammalta. Nyt saatiin käyntiin. Myllymäki ottanee 5 pistettä ja saunamaan Janikalle 4.